Hei, minä olen Anne ja minä vietän joulua perheeni kanssa. Oikein hyvää joulua kaikille! Olen Mikkolan Topi ja vietän joulun Lapissa. Hyvää joulua! Mä oon Hanna, joulukukka ostoksilla tässä. Joulua me mietitään perheen kesken, käydään hautausmaalla jossain vaiheessa viemässä kynttilöitä, saunotaan ja syödään hyvin. Hyvää joulua kaikille! Olen Jouko. Vietän jouluaaton jouluajan Suomutunturilla. Harrastan varmaan hiihtämistä, saunomista, syömistä ja varmaan nukunkin hyvin. Toivotaan kaikille hyvää joulua ja onnesta uutta vuotta. Minä olen Joosi Jähtonen. Ja minä olen Pentti Ahtonen. Me vietämme joulua kotona perheen kanssa. Luemme Raamattua yhdessä. Ja me syömme niin äsialainen ja suomalainen jouluruoka. Ja sitten niin tytöt niin jäi meidän lahjamme. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta kaikille. Merry Christmas and Happy New Year to all. No niin, minä olen Karppisen Janne ja tässä on minun poika Lasse. Jouluaattona sitten vietetään kotijoulua. Hyvää joulua!